Hyvää päivää! Tervetuloa Vehnätölkki-psykoosi-videon pariin. Joo, nytte ei oo köyhällä rekvisiittaa, kun näitä samoja pitää käyttää aina. Mä en keksinyt nyt mitään muuta. Mitä tässä kuvais, kun nyt on syyskuu, eka päivä jo kohta, se tulee se puimuri sieltä. Tappamaan nämä viattomat vehnän tähkät. Joten nyt ei auttanut, tai ennen kuin se tuhma leikkuri sieltä tulee, niin pitää jotain yrittää nyt vaan tehdä tässä. Elikkä nyt esitellään tölkkejä, vanhoja tölkkejä. Voihan se olla jollekin uudelle tilaajalle semmonen, että... Mut vanhat tilaajat on kyllä ehkä nähnyt ne tölkit jo muutaman kerran ennenkin. Mutta aloitetaanpas esittely heti noitten moottoripyörien pörinöitten jälkeen. Täällä on laitettu, siinä on oikein armeija pörisijöitä pörisemässä taustalla, että saadaan mahdollisimman paljon päin helvettiä ääniraita. Ellei sitten joku tykkää moottoripyörän pörinästä, niin silloinhan se hänen kannaltaan ääniraita ei mennytkään pilalle, vaan parani. Tosin tuuli kyllä pitää huolen, että ääniraita on päin helvettiä, mutta tämän videon tärkein pointti onkin nytten vehnä ja tölkit. Ei ääniraita. No niin, voidaanko aloittaa vai tuleeko vielä lisää pörisijöitä? Aloitetaan sitten paheellisella pahetölkillä. Koff. IVB. Extra strong. Monta, ei lue mitä, monta prossaa. No, eiköhän siinä ole niin paljon, että pään saa sekaisin. Ja noi. Ja siinä on sitten noi rajat, mihin asti saa laittaa tölkkeä, noi värikkäät jutut tossa. Sitten tulee 7 Up Orange. 7 Up. Se ei ole tämän värin kanssa eri niinku mikään paras tai niinku olisiko se punainen, en tiedä mikä on. Otetaan tosta äskeisen veli, 7 Up. Jos toi oli orange, niin mikä 7 Up tämä on? Onks tämä sitten... Ei vittu, sieltä tulee ihmisiä. 7 Up, mikä tää on? Ei oo todellista. Ei.
Kuvaa tässä vähän videoa. Noniin. Ihanaa maisema. On joo, nää on. Ihanaa. Oikein hieno kuva tulee nyt, kun on tämmönen ilmi. Joo. Tai vielä aurinko paistaa, sit huomea ei paistakaan enää. Niin ei niin. Tulee. Nyt pitää nauttia. Joo. Saat oikein täällä peltomaisuutta seinään. Joo. Niin eli... 7 Up. No niin, sitten alkoi kirkon kello soimaan. Hei vittu. Miten se aina voi alkaa satana soimaan? Aina kun mä teen tässä, niin toi satana paskakello alkaa soimaan tuolla. Mitähän kirkossa soittaa kelloa, kun on semmonen vitu jumala, mitä pitää uskoa, mikä on satuoleton. Pitähän sen takia olla kirkko olemassa, missä voi käydä leikkimässä jotain, lukemassa jotain satukirjoja. No onneksi ei se varmaan niin kovin kuulu, mutta... Oho. Juu, ei tässä pysty enää, en mä jaksa enää keskeyttää tätä. Tai vaikka tuli videon pilaaji, niin ei pysty enää keskeyttämään. Niin eli 7 Up. Mikä... Onko se... Grape? Niinku mikä? Siis minkä makune? Mikä se on nimeltään? No onneksi ei nyt soinut kauempaa. Lauantaina se vittu kilisee tossa koko ajan. Joku varmaan puoli tuntia väliin ja sit se taas alkaa blinglon, blinglon, blinglon. Mutta onhan se tärkeä laitos uskoa johonkin saatana satuolentoihin. Gin long drink. Uskokaa ennemmin alkoholiin kuin mihinkään satuolentoihin. No ei kai sekään ole hyvä asia tämä. Ei vittu, tää lähti nyt taas ihan väärille raiteille. Nyt jengi kommentoi noihin äskeisiin videopilaajiin ja kirkokelloihin. Ja nää jää ihan niinku taka-alalle. Nyt tulee sitten paras tölke. Tai ku yksi mun suosikkitölkeistä. Koff! Tämä on 90-luvun koffitölkki. Ja Jonneille muistoksi tai tiedoksi, että näissä on nää... Tää reuna on tommonen leveämpi, tosi paljon leveämpi kuin nykyisissä. Se oli sitä kultaista 90-lukua. Tölkkejä pystyy pinota päällekkäin. Sitten yhtäkkiä muuttu ohuemmaksi nuo reunat. Ei pysty käydä latomaan päällekkäin niin hyvin. Tai niinku... Tällaiset... Tossa on ohuet reunat. Joo. 90-luvun tölkkiä ei pystykään sitten latomaan tommosen ohutreunasen päälle. Jos sulla on paljon tölkkejä seinällä pinokkain, niin se vaikeutuu ihan helvetistä. Ja taas lonkeroa. Gin long drink. 5,5 prossasta.
Tää on vielä vanhempi kuin toi vissiin. No laitetaan ne aina vähän niinku vierekkäin tämmöset. Mutta nyt on vasta niin vähän tölkkeä, että tavallaan tässä joutuu priorisoida sitten lonkeroa. Mä en tykkää lonkerosta, elikkä noi lonkerot väistyy taka-alalle sitten. Ettei tuu käsitys, että mä tykkään lonkerosta. Ja sit toinen pointti on tietysti, että onko se tölkki hieno. Sitten Fanta mandariini. Tää on muuten ihan hyvää. Vaikka mä en tykkää Jaffasta, mutta tää on ihan jees. Ja sitten varmuuden vuoksi taas vaihdetaan vähän väriä paitaan. Tai niinku, ettei sit jumalauta totea jälkeenpäin. Sit kun puimuri on käynyt täällä tekemässä tuhojaan, niin ei helvetti, se punainen paita olisikin ollut parempi. Sit on myöhäistä itke, kun paska on jo housus. Sitten joo. Jaffa. Pahaa, Jaffa on pahaa, mutta tää on hieno tölkki. Niin eli se on, niin joo. Sitten kun nää ei pysy. Pepsi Max. Paljon Pepsi maksaa. Entä paljon Koff tuhoaa maksaa? Sanotaan nyt tähän väliin, että hirveä nälkä. En ehtinyt tossa syödä, kun siellä kämpässä oli taas 500 astetta lämpöä, niin oli oikein niinku kiire lähteä pois sieltä, ettei pää sekoa, saatana. Hyvä, kun ehdin pakata nää tölkit ennen kuin valkotakkiset tulee, niin piti lähteä äkkiä karkuun. Ei niinku meinannut pääkeä, siellä vittu hohkaa niinku naamasta semmonen niinku. Se on niinku eniten se naama on, tai pää on tulikuuma. Jostain syystä siellä siis ei nyt, vaikka toi aurinko tosta lämmittää, niin täällä on viileempi. Se kämppä on niin kuuma, että ihan niinku pää sekasi koko ajan. Sit pakko saatana poistuu sieltä. Että hyvä kun ehtii aamukahvit juoda, se on jo, siinkin tulee jo kiireet, saatana ennen kuin pää sekoo. Sitten Ramlössä, onks tää, ei tää oo suoma, onks tää suomalaista? No jos siinä on öö, niin eikö se oo suomalaista, mutta en tiedä. Tää on kyllä tylsä näköinen tölkki. Olkoon tossa vähän aikaa, kohta se kyllä saa poistua siitä taka-alalla. Vitsi, kyllä vähän ahisti noi ohikulkijat, mutta ei sitä enää voi salailla. Niin kuin, kyllä niin monia tunnistaa jo, että mitä sille enää on väliä. Ja sit jos vertaa tohon, että pääseko sisällä, niin kumpi on sitten parempi vaihtoehto? Sekooks se tässä? Tai niinku onks tää vähän outo vai? Mun mielestä se on pahempi vaihtoehto se
olla siellä kämpässä ja potkii tavaroita, kun ei mahu liikkumaan, kun on tavaro, kaikki tölkkejä lattialla. Ja... ei kai sekään parempi vaihtoehto ole. Sitten ruosteinen Fanta. Tää on joku ihan ihme. Tossa ei lue suome. Tää on joku ulkomaalainen. Disukko. Jotain. Joku latinamaa, en tiedä mikä. Vaikka Espanja, en tiedä. Mutta pointti on se, että se on ruosteinen Fanta. Se on tärkeä juttu. Onneksi saatiin toi tuuli pilaamaan ääniraita, niin ei tarvii tätä paskajahamista kuunnella niin paljon. Nyt on näitten jo aika mennä tonne. Ei ne pysy perkele pystyssä. Sitten Pepsi, tavallinen Pepsi. Ja 90-luvun Pepsi, hieno tölkki. Mitä helvettiä? Miten se voi pysyä tossa tolleen? Fysiikan lait. Toimivat. Katsotaan kuinka kauan. Sitten tulee tää tyttötölkki. Gin Grape. MS Call lukee siinä. Ja sitten vanhat tilaajat tietää mikä tulee tän viereen. Ja se pitää oikeastaan, pitäisikö se tulla nyt heti tohon? Laitetaan nämä koffit nyt. Vaikka rakas tölkki onkin, niin laitetaan ne vähäksi aikaa tonne. Älä vittu hypi, saatana. Laitetaan nyt te tyttötölkki tohon. Onko se nyt varmasti kuvassa? Mä en näe mitään, saatana. On se kuvassa, joo. No siinä, jes! Ei tarvinnut kaivaa sitä tuolta. Sitten tulee tää poikatölkki. Vodka Lemon. MRK. Elikkä nämähän ovat tollanen niinku aviopari vai mikä se olisi. Ne pitää olla aina vierekkäin. Sitten tulee paheellinen Jim Beam. Kentucky Bourbon Straight Whiskey. Kentukkyviskiä. Mä en oikein näistä viskeistä, mä en tykkää viskiä. Se on tosi paha. Kallista ja pahaa. Tää on 5%. Kola, en mä mitä tää, en mä oikein tiedä mitä toi on. Ei se nyt viskiä on niinku. Sitten, ai nyt tulee ihan yksi hienoimpia leija, tai pahaan makusta, mutta hieno tölkki. Orange Frisco. Eli eiks tää on vähän niinku jaffaa? Mutta hieno tölkki kyllä.
sitten tulee Amiraali. Tää on kans ihan... Tää on liian yksityiskohtainen, mutta... Hieno, tavallaan hieno kyllä. Lahden erikois olut. Tää on ihan hyvää muistaakseni. Mutta onks tätä myynnissä? En muista. Eiks ne välillä poistu myynnistä, sit ne yhtäkkiä tuleekin takaisin. Semmosta kikkailua tai... Ai niin, paidon vaihto. Meinas unohtua. Miten monimutkaista laittaa paita päälle? Tää on just se varmaan niinku mä en tiedä. Kai se on tää kaveri mikä on niinku syyllinen tohon. Kaikki on helvetin vaikeeta tällainen. Vaikka paidan päälle laittaminen, se on vaikeeta. Lapin kulta. Ihan hieno. Tää on vähän jotain ihme 3.5%. Mutta joo, hieno tölkki. Menkäs limutölkit siitä nyt helvettiin kaljatölkkien tieltä. Ruosteinen on ollut kyllä tossa jo niin kauan, että... Sitten on hieno. Kronenborg. Helvetin hieno tölkki. Hatbrasseurs Depuis. 1664. Tai ei tämä värimaailma ole välttämättä hienoin, mutta hieno tölkki. Helveti hieno tölkki. Ja onks tää ranskalaista vai mitä tää on? Pylly puutuu. Näistä on kyllä näistä aina tulee vähän aika pitkiä. Aika pitkiä videoita. Mutta sieltä pitkistä videoista ne kaikki semmoset parhaimmat läpät tulee. Ai nyt tulee. Siis nyt jonnet nukkumaan. Nyt tulee semmonen tölkki, että jonnet ei oo syntynytkään silloin. Tallahas se on syntynyt silloin, mutta tallahas se kai niinku tällaisista tölkeistä tajuu mitään. Koffin tölkki. Pak
paksua peltiä, tämmönen, tää on 80-luvulta varmaan. Näitä ei kyllä joka jätkä olekaan. Ja näitä nyt ei pysty pinoon mitenkään, kahta tällaista. Mut kyllähän nää on sitten alimpana. Nää on hyvä olla alimpana, jos pinotaan päällekkäin. Painava tölkki. Otetaan tommoset uudet paskat tosta pois. Tämä on ansainnut kyllä nyt arvoisensa paikan. Tää on vähän vaikeeta, kun ei näe yhtään mitään siinä. Pikkukuvasta. No perkele, ei oteta tota nyt heti perään. Nyt tulee aika harvinainen tölkki. Eiku onkohan... Tai mistäs minä tiedän, onks tämmönenkin välillä tullut uudestaan myyntiin, mutta... Kesäolut. Lahden, niinku Lahden Quality Lager. Onks mun mielestä tää on harvinainen? Tyttö ja poika pitää nyt poistua vaikka tonne kirkkoon häihin. Nyt te laitetaan tästä muita tölkkejä väliin. Ja toikin amiraali voi nyt lähteä vaikkapa vallottamaan Amerikkaa. Sitten tulee kans harvinainen. Leningrad Cowboys. Venäläistä. Neuvostoliittolaista. Kaljaa. Näitä ei joka jätkä lookkaa. Ja Jonneille tiedoksi, niin Leningradhan on yhtä kuin Pietari. Mutta eipä tainnut Jonnet olla silloinkaan syntynyt, kun oli semmonen kaupunki kuin Leningrad. Ai, nyt tulee hieno tölkki. Löwenbräu. Tää on hieno. Ja ruostettakin just tolleen sopivasti. Ei liikaa. Mutta sitä pitää olla vähän 90-luvun tölkeissä. Ja nää on... Itse asiassa nää kaksi ruosteista, nää on ihan pikkasen paksumpia kuin noi... Nää tällaiset... mitkä ei ole ruosteessa. Munchen, siis saksalaistako tää on? Kai se on saksa, Munchen. Saksa. Sitten tulee Coca-Cola Liget. En tiedä, tarviiko Coca-Cola nyt enää mitään mainintaa tai niinku mitään mainosta. Ehkä joku tietääkin semmoisen juoman ja on kuullut joskus sellaisesta. Turha varmaan minun tässä enää mitään kertoa siitä enempää. Nyt tulee hieno tölkki. Mut tosi tuntematon, ihan ihme tölkki. Niinku Fixkrappe. Strong Long Gin. Lonkeroa. Mutta Olvin
Olvin niinku Olvin valmistamaa, saatana. Mutta siis tosi ihan hienoimpia tölkkejä, mitä mulla on näitä. No toi, laitetaan toi. Fanta, tää on appelsiin. No joo, mä en mä tiedä. Näitä on liikaa näitä fantatölkkejä. Joo, antaa sen mennä. Tää ihan vähäksi aikaa tohon, mutta se saa mennä kyllä ihan kohta häpeämään taakse. Sitten Olvi, tää on hieno. Olvin special. Hieno tölkki, iso tölkki. Joo. Fanta saa mennä heti saman tien pois siitä. Tai oikeastaan toikin saa jo mennä. Hienot Amstelbeer. Tää on kans hieno. Selkeä. Selkeä tota. Niinku, ei liian yksityiskohtainen. Nyt joudutaan jo vähän. Nyt menee jo vaikeeksi. Sitten onkin muuten taas. Joo, nyt on jo ehdottomasti tullut vaatteiden vaihdon aika. Ei sitä enää tarvii sitä raja-aitaa tuolla. Tää on vähän tällaista, kun pitäis saada yhteen kuvaan, mahtuu ihan helvetisti kaikkeen. Niin se on vähän semmoista. No olkoon tuolla nyt väriä antamassa. Sitten Koff. Hetkinen. Niin joo, tää on IV. Ja tää on III. Ja tää on IVB. Elikkä mä luulin äsken, että on kaksi samanlaista, mutta nehän onkin kaikki erilaisia. Kuppinurin. Onko se nyt varmasti, perkele? Tommi ja Jerry. Kola. Nää on en mä tiedä, onks kai tääkin on aika harvinainen. Tää on kans paksumpi, joo. Tää on paksua, elikkä laitetaan. Sitten ai, nyt tulee sitten maailman hienoin tölkki. Sprite, 90-luvun Sprite. Siinä se on maailman hienoin tölkki. Ja asiasta ei keskustella enää ikinä. Jopa Amstelbeer joutuu nyt. Se syrjäytetään. Vaikka se ei tossa kauan ehtinyt olemaan, niin siinä se on. Siinä se nyt sitten on. Maailman hienoin tölkki. Ja sehän kuuluu olla tämän vieressä.
ja tämä. Ja niin. Mut sitten tästä yksi vanhempi tölkki ei ole hieno ja tästä yksi uudempi tölkki ei ole hieno. Tai lähellekään niin hieno, vaan se on tämä. Google-kuvahaulla löysin semmoisen ihan paskalaatuisen kuva, missä oli niitä eri vuoden spraittitölkkejä, niin toi se on se hienoin. Siitä ei keskustella. Paitsi keskusteltiin, mutta ei keskustella kuitenkaan. Sitten tulee tämmönen harvinainen tölkki kuin Coca-Cola-tölkki. Tämä on semmoista kolajuomaa. 1800-luvulla keksitty kolajuoma. Amerikkalaista kolajuomaa. Sitten tulee viimeinen tölkki paheellisista niinku. Tämä ei ole mitään tähän seuraavaan paheeseen verrattuna. Energy drink. Tätä paskaa kun juotte, niin saatte kaikkia ongelmia elimistöönne. Juokaa enemmän tätä skeidaa. Monster Energy. Mutta, ja tää on tää Lewis Hamilton juttu, mutta on hieno kyllä tölkki, ei siinä mitään. Mutta semmoista sontaa kyllä, että en voi muuta sanoa kuin, että juokaa tätä niin perkeleesti. Tää on kyllä niin hieno, että, mutta kyllähän tää tavallaan joutaisi tonne häpeämään tonne taakse. Joo, siinähän se sitten oli. Se oli viimeinen. Ei mahtunut enemmän reppuun enempää. Sitten, no joo, tää on jo niin pitkä video, että otetaan tähän loppuhuipennus. No toi on tietysti, mutta ehkä värien takia, niinku. No joo, värit. Kaikki perusvärit, niin se olisi siinä ehkä. Oi oi, sormi oli tiellä. Se olisi ehkä niinku siinä. Joo. Ei jaaritella enempää, että ikinä ei uploadaa muuten. Joo. Tällaiset psykoosit tällä kertaa. Toivottavasti mielenterveytesi on edes. Toivottavasti on vielä muutama aivosolu sinulla katsoja jäljellä. Niin. Tämän katsottuasi. Hyvää syyskuun jatkoa. Nyt voi vielä sanoa, että nyt on syys. Mutta sitten kun tulee lokakuu, niin sitten ei voi enää sanoa. Sitten on loka.